ennen vanhaa poliitikot ja päättäjät ja presidentit verkostoutuu saunassa. Onko tämä nyt niinku tavallaan sitä? Tämä on ollut melkein vaikka ketä päättäjiä. Tämä on ollut pääministereitä ja muita. Siis tässä missä mä nyt istun? Tässä saunassa on. Ketä? Please, luettele. No itse asiassa Stubbikin on ollut täällä, kun se oli pääministeri ja Sipilä on ollut täällä. Ja kyllä näitä on ollut aika monta. Katainen on ollut täällä. Ja ne on kehunut löylyjä. No löylyt on hyviä. Siksi ne tulee nyt mua tuttapaamaan.